Nyt on tärkeää ostaa paikallisia tuotteita ja palveluita omalta kylältä. Joni Kirikaupalta terve. Tämän päivän valinnoilla rakennetaan parempaa huomista. Timo Kesportista moi. Pidetään rattaa pyörimässä. Susanna Toriborista moi. Poikkea puodeissa. Johanna Torinkengästä hei. Tue paikallisia yrityksiä. Krista Artemiasta hei. Varmista palveluiden pysyvyys. Satulinnasta Heidi hei. Keskitä ostoksesi huittisiin. Sanna-Kaisa Friiseristä moikka. Hullun hyvää palvelua huomennakin. Helena Huittisten kaupungilta moi. Huittisista löytyy kaikki, mitä tarvitset, nyt ja tulevaisuudessa. Kaupan päälle saat hullun hyvää palvelua. Puhalletaan yhteen hiileen ja pidetään huolta koko Huittisista.